Jaahas. Pitkästä aikaa Ruotsniemi saatte käydä katsomassa tota pumptrackia takaa sitä paikkaa. Ja samalla vähän tuo mettässä ja käydä katsomassa taas, että missä kunnossa nää on. Ai niin, mulla on plätit. Oudolta tuntuu kyllä noin plättipolkimet. Okei. Mennään tuosta pienemmästä. Vaatta, jos on liukasta. Vesi valuu silmistä, kun minkäänmoisia laseja päässä. Mennään toi karhu kolme. Joko ei tiedä yhtä, että missä mallissa nää kaikki on. Sen olisi uskaltanut päästä kyllä lujempaa. Takalenkin puuos oli siimotettu pois, niin mennään toi backcountry tosta. Käydään sen jälkeen vielä sinne ainismi tästä pumptrackiin paikalla. Aha. Joo, tänne. Ihan tuntuu, että on leveät ne on saaret. Minäs tossa. Nää jarrut ei oikein toimi. Mitäköhän toi ajat tosta? Tää on ihan pikku vauhti. Mennään. Täällä muuten tonne vauhtiessa. Hop, eikä tällä hittoja satula yli. Hei! Joo, ei tälle pyörällä kyllä. Vähän saisi olla pitempi tuo rata. Ehkä. Joo, taisi se olisi ihme.